Tosiaan meillähän valmistui Jyväskylän Kauramäkeen tämmönen upea paritalokokonaisuus. Niin kuin taustalta näkyy, tää on mietitty asukkaita ajatellen ihan viimeisen päälle. Tää on vehreä puistoalue siinä ja siinä vähän leikkitilaa. Asunnon hintaan kuuluu tämä autokatospaikka ja myöskin toinen parkkipaikka täältä. Sähköauton latausvalmius. Ja mikäli taloudessa on 2 sähköautoa, voidaan laittaa toinen autokatokseen. Tervetuloa tänne erittäin suojaiselle takapihalle. Tää on mietitty viimeisen päälle, on tehty välisermit asukkaiden välille. Jokaisella on oma rauha olla. On tehty raja-aijat ympäriinsä. Sitten on omat suojaiset terassit, korkeat avaimet tilat täällä. Sinne voi laittaa grilliä ja vähän pöytää. Ja myöskin tää on mietitty oikeasti asukkaita ajatellen. Sä voit avata takaove, laskea koira takapihalle ja se ei lähde mihinkään. Tää on aidattu alue ympäriinsä. Tää sisäänkäyntikin, tää on todella suojaisa. Ja on myöskin sermi tehty tähän. Tässä on mukava. Sä voit ottaa tähänkin vaikka pikku pöytää ja tuolia ja tässä istuskella ja viettää kesäiltaa. Jos et sä halua takaterassilla olla, tuu etuterassille. Se on myöskin mahdollista täällä. Lähdetään vilkaiseen sitten varasto. Täältähän löytyy oma varasto tästä asunnosta. Ja tässä on niinku omat vesimittarit, on omat kaukolämpölaitteet, on omat sähkökeskukset. Eli kaikki laitteet on omia. Ei tarvitse jakaa naapurin kanssa mitään lämmitys- tai vesikustannuksia. Kaikki on ihan omilla mittareilla. Elät täysin niin kuin omakotitalossa asuisit. Viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, kodin itse sydän eli sisusta. Olohuone, keittiö. Tää on oikein kivaa kyllä mietitty ja on tosi kookas kyllä, että mahtuu suurimmallekin perheelle tekee ruokia. On jääkaappia erikseen ja pakastinta erikseen. Mahtuu enemmänkin evästä, jos on nälkäisempi kaveri tai suurempi perhe. Tässä on mietitty kaikki. Sitten löytyy tosiaan isompaa ikkunaa tästä. Tää on oikein mukava ja todella valoisa. Ja käydään vielä WC:ssä. On iso allasta, tyylikästä hanaa, LED-peiliä. Löytyy hyvin säilytystilaa myöskin täältä. Ja sitten pönttöä sieltä, pidesuihkuu. Eteisestäkin löytyy todella hyvät tavaransäilytystilat. On liukaapistoa ja myöskin tänne saa liukaapiston taakse vaikka mitä. Vähän niin kuin meikäläinenkin mahtuu tänne. Täällä on niin paljon tilaa, että tännehän saa vaikka soutuveneen. Ja käydään sitten ylhäällä. Portaathan viimeisen päälle mietitty, eli koivuaskelmalla, mustilla reunuksilla, hoviportaan tekemät laadukkaat tuotteet. Ja nyt ollaan täällä yläkerrassa ja pakko mainita ihan alkuunsa, eli tää välipohjarakenne on tehty posipalkeilla, mikä on paras mahdollinen ratkaisu kaksikerroksisessa talossa. Tästä ei hytkynnät kuulu alakertaa ja on mukava elää sitä arkea. Ja yläkerran aulusta löytyy ranskalainen parveke ja myöskin täältä makuuhuoneesta löytyy kanssa. Siihen pystyy laittaa lakanat vaikka tuulettumaan tai miksei vaikka jotain pyyhkeitäkin. Sitten on WC, oikein kookkaan kokoinen, siistin näköinen kokonaisuus. Sitten sieltä löytyy työhuone tai makuuhuonekin toimii. Ja tässähän on tää pukuhuone kautta kodinhoitohuone. Tää on todella tilaava kauttaaltaan. Sinne pesukonetta, kuivausrumpuu päälle. Löytyy kaikki, löytyy allasta, löytyy hyvää kaapistotilaa. Sitten täältä löytyy pyykkikorit, monen sorti ja myöskin siivouskaappi. Kylpyhuone, todella mehukas. Iso laattaa, sadesuihkua, RGB-LED-valaistusta. Pystyy tällä kapulalla myöskin värisäätämään senkin. Tässä kohteessa on mietitty kaikki kaikille. Jos joku ei tykkää jostain, ota kapula käteen, vaihda väri. Tässä löytyy jokaiselle jotakin, se on varma. Löytyy myöskin spot-valaistusta katosta, auttaa siivouksessa. Joku tykkää käydä spotit päällä suihkussa tai saunassa, niin sekin on mahdollista. Sauna on todella tyylikäs, lasiseinillä toteutettu, avara, valoisa. Ja myöskin lisänä tähän on laitettu todella iso vaakaikkuna, mistä sä voit katsella kauniita maisemia, kun heität kiukaalle vettä. Ja sitten käydään vilkaisee tää itse päämakuuhuone. Tää on todella kookkaan kokoinen, avara. Ja myöskin täältäkin löytyy ranskalainen parveke. Ja vielä mainintana, joka makuuhuoneesta löytyy todella hyvät säilytystilat. Esimerkiksi tästä löytyy todella paljon säilytystilaa. Tää on mietitty kaikkiin huoneisiin. Sun ei tarvii hommata yhtään mitään. Kunhan tuot omat kamas, täällä on kaikki valmiina.